Huumori on yksi ihmiskunnan parhaista puolista. Se yhdistää ihmisiä, se keventää tunnelmaa ja se tekee vaikeista asioista helpommin lähestyttäviä. Mutta mitä jos huumori ei aina vapauta ajattelua? Mitä jos se jossain tilanteessa tekee just päinvastoin? Entä jos huumori estää meitä ajattelemasta kriittisesti? Mä oon Vihatohtori ja tässä videossa mä puhun siitä, miksi huumori on yllättävän tehokas väline asenteiden, ääriajattelun ja rasismin levittämisessä. Usein sanotaan, että vitsejä ei pidä ottaa vakavasti. Se on tavallaan totta. Huumoria ei ole tarkoitettu faktaväitteeksi. Mutta se ei tarkoita, etteikö huumori viestittäisi mitään. Huumori on kuitenkin kommunikaatiota. Esimerkiksi rasistinen huumori levittää erittäin tehokkaasti rasistisia asenteita. Vitsien avulla voidaan kertoa, ketkä kuuluu meihin ja ketkä ei. Samalla voidaan nauraa toisille ja nostaa itseään heidän yläpuolelleen ilman, että mitään sanotaan suoraan. Mustassa huumorissakin on eroja. Tabuja rikkova, hyvän maun rajoilla liikkuva huumori ilmaisee ihan eri asennetta kuin vaikka sarkasmi, mikä sitten taas on eri asia kuin halveksuntaa viestivä huumori. Se, minkälaisesta huumorista on kyse, ei aina ole selvää. Mutta koska nuo erot on merkittäviä, ei kaikkea huumoria voi painaa villasella vain siksi, että se on huumoria. Vitsi toimii myös viestien välittämisessä. Ne tiivistää monimutkaisia ajatuksia yhteen nauruun. Ajatellaan vaikka seuraavaa vitsiä. Poliitikko, narsisti ja tuomittu seksuaalirikollinen menivät baariin. Baarimikko kääntyy ja kysyy, mitä saisi olla presidentti Trump? Pointti ei liity Trumpiin. Hänen tapauksessaan vitsi vihjailuttaa tai sitä paitsi pitää paikkansa. Oleellista on se, että vitsi välittää viestin nopeasti ja vaivattomasti. Eikä sen tarvitse olla edes totta. Vitsissä ei siis varsinaisesti väitetä mitään, mutta vitsiä ei voi toisaalta ymmärtää tajuamatta myös sitä, mitä vitsillä vihjattiin. Juuri siksi, että huumorin avulla voi välittää viestejä ilman väittämättä mitään, huumori on niin käyttökelpoinen väline kyseenalaisten ajatusten levittämiseen. Yksi keskeinen syy huumorin voimaan on yhteenkuuluvuuden tuottaminen. Huumori kertoo, ketkä kuuluu sisäryhmään ja ketkä ulkoryhmään. Ne, joiden kanssa nauretaan, on meitä, ja ne, joille nauretaan, on niitä muita. On tärkeää huomata, että kaikki nauru ei ole pahan tahtosta, mutta pilkkaaminen ja alaspäin nauraminen voi olla erittäin tehokkaita keinoja alentaa muita. Myös tätä mekanismia ääriajattelijat osaa hyödyntää poikkeuksellisen hyvin. Psykologisessa tutkimuksessa on havaittu jotain tosi kiinnostavaa. Ihmiset ei suhtaudu huumorin kautta esitettyihin ajatuksiin yhtä kriittisesti kuin muissa yhteyksissä. Tämä on tietysti osittain ihan ymmärrettävää. Huumorin pointtihan on olla ei-vakavaa. Huumori on jotain, mitä ei kuulu ottaa liian tosissaan. Mutta kyse ei ole pelkästään tosta asenteesta. Tutkimuksessa on esitetty 2 selitystä tälle ilmiölle. Ensimmäisen mukaan huumori itsessään luo kontekstin, jossa kriittinen ajattelu kytkeytyy pois päältä. Kun me tunnistetaan jotain huumoriksi, me ei yksinkertaisesti haluta suhtautua siihen kriittisesti. Kilpailevan hypoteesin mukaan huumori vie niin paljon kognitiivisia voimavaroja, että kaikki energia kuluu itse vitsin ymmärtämiseen. Eli kriittiselle arvioille ei jää enää kapasiteettia. Kumpi selitys on parempi, on epäolennaista. Olennaista on se lopputulos. Eli huumori heikentää meidän kykyä kriittiseen ajatteluun. Tästä syntyy ongelma. Jos huumori laskee kriittistä ajattelua, se toimii erityisen hyvin kyseenalaisten ajatusten levittämisessä. Myös sen takia huumori on ääriajattelijoille erittäin tehokas työkalu. Kun tavoitteena on rekrytoida uusia ihmisiä, ensimmäinen askel ei välttämättä ole heidän vakuuttaminen. Se voi olla myös niiden naurattaminen. Huumori laskee suojamuureja, se tekee viestistä helpommin hyväksyttävän. Samalla se tekee kuitenkin kritiikistä vaikeampaa. Kun se ääriajattelija onnistuu vitsailemaan omasta ideologiastaan ja saa yleisön nauramaan, myös väliintulo muuttuu vaikeaksi. Ne, jotka yrittää kritisoida tällaista huumoria, näyttäytyy helposti liian vakavina, tai sitten vaan huumorintajuttomina. Samalla se ääriajattelu itsessään saa levitä siellä naurun ja kepeyden suojassa. Huumori on yksi ihmisyyden parhaista puolista, mutta just siksi se on myös vaarallinen työkalu väärissä käsissä. Huumori ei ole pelkästään viihdettä, se on oikea sosiaalinen voima. Se on vallankäytön väline ja tapa vaikuttaa siihen, mitä me pidetään hyväksyttävänä. Sen takia ei ole ihan yhdentekevää, millä me nauretaan. Erityisesti yhdentekevää ei ole myöskään se, kenen kustannuksella nauretaan. Jos tämä video herätti ajatuksia, jätä kommentti. Ja jos sä haluat kuulla näistä ajatuksista lisää, ota tämä kanava seurantaan.